Joo, Annakin piti kunnon kengät, ettei mitään varmasti. Mulla on noin samat, ne on tosi hyvät jalkaa ja kunnolla aika löydy. Niin on, mutta ollaan sanotaan sen sijaan, että ei ole tuolla, mulla on huomaa nyt tässä varpaiden välissä pitänyt. No ihana, mä oon ihottanut näihin. Makso 3 puntaa tuolla. No onnistuu sitä näkyy. Niin, on tosi aika lämpöä. No vaan heipparit oli jalat. Ei mitään rikkiä mennyt, mutta vaan se iho. Ei merkitse. Se on kovasti tavallaan käyttää. Kyllä. Ei nyt mulla on sellainen tunne, että siellä on varpaiden välissä. Ai vittu lähtee. Törmää niin. Aina se on nauttia. No ihanaa se tekemistä. Hei, mitähän? Sitten pöllyttiin laukkuun. Ihan oikeesti. Eikö? Joo, no niin nouneen itse asiassa. Kun oli laskiaisen laukkuja, oli just jotain puheenottamassa kumia kunnollista jotain koulutusta. Tai tuli tuolla. Loppu. Ja yritin huomaa. Joo, loppu. Puhelinko meni siellä? Joo. Ei, mutta kyllä se pitää täällä. Tällainen laukku pitää olla. Toisella oli auki se siellä, se on vielä laulualalla kiinni. Se oli auki, siinä tuolla katsoin, että mä katsoin, että kuntikassa siitä laulua. Kaikki näkyy. On. Se oli auki eräänlaisen siellä. Mä sanoin, että tollain, sit vähän korjaa sitä.